Terve, Suomen Kennedy, pitkästä aikaa. Kirjoitin juuri, että sydän on rakkauden pumppusi Twitteriin ja Instagramiin. Sanotaan tämä osittain nyt ääneenkin sitten. Näitä tyhjiä sydämiä riittää tässä maassa. Putin ei ole ainoa, teitähän on. Ja me, joilla sydäntä vielä löytyy, me yritämme joka päivä pumpata ensin itsemme ja sen jälkeen sinutkin täyteen rakkautta, voimaa, yhteishenkeä. En tiedä, onnistunko sinun kohdallasi. Itseni kohdalla olen ainakin onnistunut. Ei se muuta vaadi kuin sydän pumppaa, rakkautta itsensä, oikeaa rakkautta. Ja rakkautta myös sinuun, täysin tuntemattomaan ihmiseen. Näin me luomme yhdessä uuden maailman. Emme me paratiisia siitä tee, mutta me voimme edes yrittää pumpata sitä paratiisimaisemmaksi. Näin me teemme. Sinä myös. Suomen Kennedy.